Flynn näyttää burnouttia muillekin kuin itselleen ja autoryhmien Uwe Sparts. Nämä kannattaa muistaa, kun tarvitsee tavaroita, niin Uwe Sparts myy kaikkia veneenosista automoottoreihin ja kaikkea siltä väliltä. Keskiviikon päällä, tuomarissa katsoo, kävikö päällä. 7-4-3 Arverille. Tätä en ihan nähnyt, kävikö keskiviikon päällä. Jos kävi, niin ajo on hylätty. Jos ei käynyt, niin Arveri jättää. Ja sitten seuraavaksi siirrytään Pro Streetiin.
kyllä hyvän näköinen.